Se on Pevukka tässä, moro. Ja tänään julkaistiin uusi Star Warsin traileri. Ja tosiaan mä en ole tätä vielä niin kuin nähnyt. Että jos niin kuin säkäät on nähnyt, niin nyt nähdään tää tässä ensimmäistä kertaa. Ja mä kyllä niin kuin odotan ihan silleen oikeasti jännityksellä tätä leffaa. Koska mä oon kaikki aiemmin Star Warsit kuitenkin kattonut. Kai mua silleen voi pitää Star Wars-fanina, että mä oon kuitenkin kattonut moneen kertaan läviten niin kuin kaikki Star Warsit. Ja aina on niin kuin pitänyt niistä. Kerrohan alas kommentteihin, ootko itse kattonut kaikki Star Warsit, ootko tätä innolla, meinaatko mennä katsoa ihan ensi iltaa, meinaatko mennä katsoa ollenkaan. Ja jos haluat, että mä teen näitä vielä lisää, niin muista ihmeessä jättää peukku ylöspäin. Mutta lähdetään katsoa tätä traileria. No niin, ootko valmiina? Nyt lähtee. When I found you, I saw raw, untamed power. And beyond that, tulee vähän kylmät väreet. Something en tiedä miksi. Truly special. Something inside me has always been there. But now it's awake. Siellä harjoitella. I've seen this raw strength only once before. It didn't scare me enough then. It does now. Lukee pelotta. Let the past die. Eli se tappaa varmaan Leija. Mikä tuo? Joo, elikäs sellainen traileri. Mä en halunnut oikein jo puhua tuossa samaan aikaan, kun katsoin sitä traileria, niin mä ajattelin, että mä käyn vielä vähän läviten näitä, että mitä tässä nyt oikein tapahtuu, tai mitä mä ymmärrän, että tässä niinku tapahtuu. Once before, it didn't scare me enough then. It does now. Elikkä lukee, taitaa vähän pelottaa niinku Rein voimat. Ja varmaan just se, että pelkääkö se, että se vaihtaa pimeälle puolelle, niin kuin tuossa tämän trailerin lopussa olikin täällä. Vaihdetaanko sillä vähän puolia? Niin, tiedä sitten siitä. Sen näkee sitten. Ja sitten tosiaan tämä kohta, että tappaako Kylo Ren Leia tässä leffassa. Vähän ainakin vaikuttaisi siltä. Tämän perusteella. Kyllähän tähän tehottomasti on käytävä katsoa, kun tämä joulukuussa tulee. Just käytiin katsoa Blade Runner. Se oli kyllä kova leffa. Voin suositella. Vähän ehkä turhan pitkä. Se oli melkein niin kuin 3 tuntia pituudeltaan se leffa. Niin se oli vähän silleen, miten sanoa. Siinä ei ollut niin hirveänä toimintaa, että jos niin kuin ihan vaan haluaa toimintaa vaan nähdä, niin siis sitä ei kannata käy katsoa. Mutta se oli semmoista just salapoliisityötä, että yksi asia johtaa toiseen. Ja... Mutta palataan Star Warsin maailmaan. Mikä tää on? We are the spark that'll light the fire that'll burn the first order down. Come on! Ja näitten välinen taisto. Edellisessä 7. osassa mä mietin, että
miksei nää niinku taistellut keskenään, kun se kuitenkin pettinä. This is not going to go. Ja nyt sitten tulee kunnon taistelua. Tää kohta vaikuttaa kyllä aika pahalta. Sellainen traileri, reaktio tällä kertaa. Ja jos tykkäsit, niin muista ihmeessä, että peukku ylöspäin, niin mä teen näitä lisää. Ja kyllä mä tuun pelaamaan CS ja pubkiakin, älkää huoliko. Varmaan tällä viikolla tulee video, niin kuin pelivideo, että nähdään silloin sen merkeissä. Ei muuta kuin ensi kertaan, se on moro.